Joo, niin tulee sieltä. Oho. Atte on pyytänyt truppeeseen. No niin. Eiku donasiks? Donasit. Roope, haluatko sä, että mä otan niinku semmonen että se on niinku shieldi koko ajan? Hei, tuutteko jätkät helppaan tänne tuolla I meillä? have no idea. Mä otan shieldi. Musta tuntuu, että niillä on 2 apkia ja ne remakeaa. Miks niillä ois? Että kun tää suklaapatukka on hyvä. Joo, niin sä kuvat videota, näetkö se suklaapatukka? Joo, mä etin tonne pois. En itse asiassa editä. Minkä ottaisi ekana, E, V vai G? Mä taidan ottaa E, jos tulee Täklön että mä saisin first boardin. Venäkkaan mä käyn vessassa. I don't like where this is going. Stop! Stop! Joo niin, ykkösää Hei, niinku loudat Atte tähän näin. Atte tähän näin. Miks? Tule nyt. Mitä? Onpas kiva. Jesus, we're going in hard! Strap in! It's fight! Jooni nauraa siellä vielä. Mä oon tästä kaikista biisiin. Vitsi mä oon oikeesti longi, kattokaa. Otan nyt mun hattua. Mulla on pisin hattu. Atte, tiedätkö mitä? Oh. Sä oot vitsi se kissa-ihminen Skyrimistä. Kaiit. What the? I'm back. Ei ole kivaa. Go away, bye. Have a good time. Oh shit, mä just sain ton Have a good Joo, time. mennään tappaa nää. Ei mennä tappaa. Ei. Pitää farmaa. Mennään, tulkaa nyt! Pitää farmaa. Oi tulkaa, joo! Atte, mä oon tulos. Hyvä oli, hei. Ripte. Roope, Atte. et sä nyt vittu Roope Mitä mene. sitten tuu? Meillä on enää Joo, kiva oli. Hyvä nyt Roope. Joo, mä toden tästä mennä. Yeah, go cry, baby. tuo kaikki lähti sinun tyhmästä touhusta. Damn. Jätkät, auttakaa No mua. niin, mä kustiin ja pottulin. Topi, ei. Topi, ei. Miksi ääni kuuluu tolle oudosti? Ai mun ei. Niinpä. Okei, sorry, Mulla on bye. kaikki äänet oudosta. Ehkä jos sä kuvaa videota, niin sen takia. Jos se siitä... Älä nyt hittaa. Open can. Ah. Jonkin ääni kuuluu tässä hirveä. Voi herranen aika tää. Hiton turret. Ja kaikki farmit. Kattokaa mun HP:t! Good No just bloody tää. job. Ja just seivasin meidät Roope. Onks mä ainut kenen kanssa Kype on tällä jännä? Että ääni kuuluu kaikilta täällä vaan sairaan oudosti. It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop! Mullakin. Se on ainut. Mulla kuuluu koko peli. Viime pelistä on ollut.
Restartataanko puhelu nopeasti? Oi jumala, missä on Ei. kaikki minionit? Mulla ei ainakaan kuulu mitään outoa. Mä kuulen teidät kaikki tolle ihan ourasti. Niinpä. Ärsyttävän pitkä toi Korkin juttu. I know right. Oota, mä lähden tästä puhelusta, onko joku invaa sitten, mut... Jos sä et pysty Joonat takas. Nyt Anna. kuuluu taas hyvin. Ainakin mulla kanselloitu Apia. toi matsi. Pian. Matsi. Siis toi Skype. Kaikilla kanssa. Niin, koska Atte lähti pois. Ai, Topi, ei! Topi. Mä voin tulla känkillä. Juu, voit sä tulla. No! No, don't do it! Et saa. Onko sillä Et saa. vardi? Ei, meillä ei oo vardi. No ne nyt justi pistä. Kait. Ei pistänyt. Okei, mä tuun. Paitsi mulla ei oo manaa, mutta mennään nyt siitä. Toi kyllä Hitto. professional. Tää. A professional shield right there. Jos Mutta tää poppi on rasittavaa. Mä niinku vaan voin ottaa tässä. Mä ainakin hankin tän freelle. Yes. No niin, ei. Herran aika. Miten täällä on mukaan näin OP-farmi? Surprise, motherfucker. Miten mulla on näin OP-farmi? Wow. Wow. Siltikin toi Korki on parempi sua farmaamissa. Tää on silloin parempi. Mä kuolin siinä alussa. No siinä niinku 10 farmi. Häh, tää poppi vaan ultaa mut pois täältä reiniltä. Koska mä en halua bad reputation, you know. Hittoa. Siis mikä toi Aurelion Solin toi, mikä toi, kun se lentää? Siinä on minuutin cooldowni. Perhän minioni. Yritetään saada toi lovelle, mulla on uutista. Okay. No, se kyllä That can blokkaa be sitä. arranged. Jos mulla olisi ulti. Hei, Ei Mä voin varu. tulla ihan just mulla ulti. Täällä on täällä on syvänä. syvänä. No idea what he's doing. She's doing here. Hei, muuten Drake. Hei, ne menee Drakenille. Drakenille, mitä? Siellähän. Mä en oikein nyt pääse. Mulla on vähän low HP kyllä. Että. Pistetäänkö me estää sitä? Ei varmaan. Tänne jos Joni menee ineen, niin mäkin voin mennä. Mä ainakin oon. Ei! Perkele. Niin mä melkein... Niin se mä oli- melkein sain ton popin. Miksi tän mana kuluu näin nopeasti? Okei, Roope, nyt häivytään tätä. Ujuma. Roope, häivyttää. Ei se vain tulee. Ei nyt oikein tee mieli kuolla kovin paljon. Kiitos. Kovin paljon. Roope. Mä voin tulla sinne. Ei oo manaa! Nyt swine! Doublet siitä. Ei. Molemmat kuolee. Rekatkaa ne. Jos ette te saa ketään niistä, niin Rekka. ainakin. Oh, Ei nice. jiiätte. Triple kill. sit down! Get down, sit down. Antaa korkioilas, voi jum. Shit down! I'm gay! Joo, no toi menee sitten videoon, se on ihan varma.
Jos ei se mene video, niin mä en ikinä tuskaan enää kuvauksia. Totta kai se menee video. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Holy god. Talking Tää about. tulee ja kuvaa. Tappakaa se. No joo, mitä Joni tekee? I gonna go. Robert, don't you dare die. I want to die. I will be enabling stuns for life. You need to shut the fuck up! Ei, mä voin tulla vaan lähtäks Nyt oli place. Hei, täällä on Sä voit tulla syvänä. näkymättömänä, Atte. Syvänä on tuo. Ei jo ultiin. No, Atte. Mikä oli toi? Se on mun... Otan tän vartin täältä. Toi on mun V. Se ei näe oikeesti. Okei, mä menen. Siellä on joku. Siellä on tarkki. Okei, se vetää ultiin ripperiin. Ei Joni, ei. Oi vittu, se meni missään. Ain't they gonna get me alive? Shit. Loks. Bollocks. Siis mä voin enää tulla sinne. No jumala missä on. Onks sulla Robert, ulti? I will take this minion for Demacia. Tai mulla on 10 sekan päästä, mä tuon sitten. Bro, me ei oo demoasias. Ei ku... Perkele. Video. Well, now it's converted. Jesus. Sitten kun se menee tonne, niin... Joo. Toivottavasti syvänä. Okei, mä tuun. Mä tähän vardi. Ei hitto. Hitto! Ota se. Kiitti, Atte. That helped me a lot. Mä ei oo paljon manaa sitten. Aate, tuut sen nyt tänne meille. Joo, tää on tätä laidasta laitaan menoa. Laidasta laitaan! Toikin menee kyllä videolla. Noniin. It's gonna be fucked Mä up. käyn bossissa, mä tuun. Mä kuolen. Eikö mitä? Miten mä kuolen? No report! Roope, minä tulla. Pelasta sinnu paskat. I don't like where this is going. Stop! Stop! Kattokaa. Vittu bear traps. Fucking bear traps, niin. Atte. Ketto. Jaha, tää ultas niinku mut pois. Mä menen varmaan midinkään kyllä. Tappamaan ton Aurelion sollin. No niin. 10 out of 10, 10 out of 10, 100 out of 100, best king, best king. Kato, me voitettiin. Ei hitto, mä oikeesti Roope reporttaan sut. Oh no.